No niin, se on 1.1.2025 ja tänään starttaa Subitiet Rannikko Financial Training and Analysis YouTube-kanava. Tervetuloa. Mun nimi on Heikki Rannikko, toinen kanavan perustajista ja toinen kanavan perustajista on Jukka Suvitie. Mukana taustalla on myös Aarin Suvitie, eli Jukan poika, joka on tekniikan ja talouden asiantuntija. Haluttiin vähän uutta virikettä tähän koulutustoimintaan ja sen takia tämmöinen kanava perustettiin. Tarkoituksena on tuottaa sekä opetukseen, koulutukseen liittyvää materiaalia helposti pureskeltavissa olevassa muodossa ja sen lisäksi analyysejä ajankohtaisista yrityksistä. Paljon mielenkiintoistahan tapahtuu koko ajan taloudessa, joten analysoitavaa riittää. Eli toivotaan, että tätä kautta niin sekä työssä oleville että opiskelijoille niin olisi hyötyä siitä materiaalista, jota tänne tuotetaan. Ja ihan tiukasti ei ole pelkästään talouteen liittyvää materiaalia. Esimerkiksi ensimmäinen video, joka tässä tänään tulee julki, niin liittyy tuohon opinnäytetyön tekemiseen, kun itse on ollut tässä opinnäytetyön ohjaamisessa mukana Aalto-yliopistolla jo yli 10 vuoden ajan. Tarkoituksena on tämmöinen helposti omaksuttavissa oleva rautalanka-malli sekä tässä koulutusmateriaalissa että analysoinnissa. Ja me tehdään yhteistyötä tämmöisen ruotsalaisen Tukholmasta käsin toimivan Bonanza Education AB:n kanssa, joka tuottaa hyvää työkalua sekä analysointiin että koulutuspuolelle, ja jonka kanssa ollaan tehty yhteistyötä jo vuodesta luokkaa 2006-2007 lähtien. Tehdään tätä niin kuin säännöllisen epäsäännöllisesti, harrastuksenomaisesti omien muiden töiden ja projektien ohella, joten ihan niin kuin mitään säännöllistä julkaisumateriaaliaikataulua ei ole olemassa. Eli ei muuta kuin pistäkää kanava tilaukseen, yhteistyötiedot löytyy tästä kanavalta ja sitten vaan odottelemaan, että mitä kaikkea jännää materiaalia ja analyysiä täältä tulee sitten löytymään.